Mitäs jos lähtisit koulutukseen ja sitten säiliöauton rattiin? Jos sä viihdyt tien päällä ja tykkäät itsenäisestä ja vaativastakin työstä, niin tämä voisi ihan oikeasti olla sulle hyvä juttu. Eli CapPro Academy kouluttaa Powder Transille säiliöauton kuljettajia. No, minkälaisesta koulutuksesta, työstä ja työpaikasta sitten oikein on kysymys, niin tänään kuullaan siitä vähän lisää. Tervetuloa mukaan. Koulutuksesta meillä on kertomassa liikenneopettaja Niklas Kalenius ja sitten Powder Transilta saadaan vieraaksi Juha Hietakari. Mut vielä ennen kuin lähdetään Juhaa jututtamaan, niin katsotaan sitten miltä se näyttää, se kuljettajan arki ja työ. Tervetuloa mukaan, Juha Hietakari. Joo, kiitos. Millainen yritys Powder Trans on ja missä te toimitte? No joo, Powder Trans on Carl-Johan Blomqvistin vuonna 1972 perustama yritys. Lähti yhdestä autosta liikkeelle. Nykyään ollaan kasvettu Pohjoismaiden suurimmaksi jauhekuljetusalan toimijaksi. Toimipaikkoja pääasiassa toimitaan Pohjoismaissa, mutta jonkin verran myöskin Keski-Euroopassa ja Baltian maissa. Meillä on toimipisteitä. Meillä on Suomen Liedossa ja sitten Ruotsin Landskronassa. Te olette nyt lähtenyt rekrytoimaan koulutuksen kautta ja miksi näin? No joo, alalle on vaikea löytää päteviä tulijoita ja meillä on hyviä kokemuksia edellisestä rekrykoulutuksesta, joka järjestettiin. Sitä kautta saadaan hyvin motivoituneita työntekijöitä ja koulutus on myöskin kohdennettu suoraan meidän yrityksen tarpeisiin. Millaista säiliöauton kuskin työ sitten teillä on? No, säiliöauton kuskin työ on aika vaativaa. Siinä täytyy huolehtia säiliöiden puhtauksista ja aikataulut. Autot pyörii ympäri vuoden, ympäri vuorokauden. Et täytyy varautua myöskin työskentelemään yöaikana. Vastuut on kovat, mutta se on myöskin aika palkitsevaa sitten. No, ihan minkälaisista asioista täytyy pystyä ottamaan vastuun? Täytyy vastuu. Esimerkiksi aikatauluttaa oma ajaminen niin, että pystytään toimittamaan kuormat perille sovittuna kellonaikana rikkomatta ajo- ja työaikalakia, joka tuo omia haasteitaan. Tietty keliolosuhteet vaihtelee siellä, tuo omia haasteita siihen aikataulussa pysymiseen ja muuhun. Ja täytyy hiukan ennakoida sitä omaa tekemistään ja myöskin sit se huolellisuus siinä säiliöiden puhtauksessa, niin se on erittäin tärkeää ja täytyy olla semmoinen hyvin vastuuntuntoinen ihminen. Eli vastuuntuntoinen, mutta muuten. Minkälaista tekijää te nyt haette? No, sellainen ulospäin suuntautuva asiakaspalvelija, henkinen ja myöskin täytyy olla hyvä tiimityöntekijä, eli tulla muiden työntekijöiden kanssa hyvin toimeen. Niin semmoista. Ja reipas ote siihen työhön. Muistattehan te, että teillä on chat käytössä. Ihan koko tämän lähetyksen ajan. Me otetaan tuossa vähän myöhemmin lähetyksessä niitä myös tähän lähetykseen mukaan, mutta siellä on nyt jo ihan koko ajan sekä yrityksen että kouluttajan että sitten myös koulutuspalveluiden edustajan valmiudessa teille niihin vastaamaan. Palkkaus.
kiinnostaa yleensä ihmisiä jollain lailla. Ja teillä on työtehtävästä ja kokemusvuosista riippuen 14,79-17 euroa tunnissa. Joo. Miten sitten niin kuin tämmöinen työtehtävät vaikuttaa tähän palkkaan? No sanotaan, että jos on puoliperävaunun kuljettaja, jolla ei ole aikaisempaa kokemusta, eli lähtee kokemusvuosista nolla liikkeelle, niin lähtöpalkkataulukko palkkaa silloin 14,79. Vastaava täysperävaunu auton kuljettaja nolla kokemuksella, niin se on 15,30 se lähtöpalkka silloin. Ja sitten työvuosien mukaan se sitten nousee siihen 17. Kertyy joo, ja sitten kansainvälisessä liikenteessä myöskin kansainvälinen lisä, no 8% palkan päälle. Joo. No mitäs muita sitten, onko teillä jotain etuja tai jotain, mitä sitten meillä on, meillä on hyvin kattava työterveydenhuolto kylläkin järjestetty. Ja pyrimme myöskin järjestämään hyvin monipuolista ja kattavaa koulutusta kuljettajille. Niin tämä on myös sellainen ala, että siinä on aika paljonkin täytyy olla voimassa olevaa pätevyyttä. Tämän päivän haasteet, joka asiakkaalla on omat vaatimuksensa ja sitten yleiset laki määrittää omat vaatimuksensa ja me koitetaan kohdentaa nämä koulutukset ja tarjota semmoista kiinnostavaa koulutusta kuljettajille, josta heillä on oikeasti hyötyä. Mitäs sitten hei nämä työajat? Sanoit, että Pohjoismaassa toimitaan jonkin verran, sitten mennään kauemmas tietysti kotimaassa, niin minkälaisia työaikoja? No teollisuus, mitä me palvellaan, niin nehän pyörii ympäri vuoden tehtaat, niin työ on ympäri vuorokauden, ympäri vuoden ja siitä johtuen niin se on osittain kaksi vuorotyötä, se on päivä- tai yötyötä, mutta sitten voi olla myöskin nämä pidemmät matkat, kun ajetaan kotimaassa ja kansainvälisessä liikenteessä, niin työaikasidonnaisuus voi olla jopa viikon kerrallaan. Vastaavasti sitten vapaa-ajanjaksot on myöskin pidempiä. Millainen te olette työnantajana? No, me ollaan hyvin asiakaspalvelulähtöinen työnantaja. Me halutaan palvella asiakkaita mahdollisimman hyvin ja tarjota asiakkaalle mahdollisimman laajoja ja kattavia palveluja, mitä he ei välttämättä saa muulta. Halutaan myöskin pysyä ajan hengessä mukana, kehittää, olla koko aika viimeisemmän teknologian ja kaiken muuta mukana. Panostetaan työturvallisuuteen, ympäristöajatteluun, innovatiivisuuteen hyvin paljon. Ja kaiken kaikkiaan halutaan tuottaa asiakkaille kokonaispalveluita, kokonaisratkaisuja, joka on ihan ei välttämättä pelkkää kuljetusta, vaan siihen liittyy paljon muutakin. No mitäs sitten työntekijän kannalta, minkälainen työnantaja te olette, miksi teille kannattaisi hakea? No me tarjotaan hyvin haastavat, mutta myöskin hyvin monipuoliset työtehtävät yrityksen sisällä. Ja työtehtäviä pystyy aina myöskin vaihtamaan, jos tuntuu, että joku ei olekaan omiaan, niin sitä voi sitten mahdollisesti saada jonkinlaisen toisen työtehtävän myöskin sitten. Sitten yksi on tämä, että tätä koulutusta pyritään pitämään meidän työntekijät mahdollisimman hyvin ajan hermolla kyllä. Juha, me saadaan mukaan sitten vielä tuolla chat-osiossa, mutta lähdetäänpäs nyt sitten kuuntelemaan, että mitäs mieltä on Matias Vaatinen, joka on töissä Powder Transilla. Mitäs hän sanoo siitä työpaikasta ja työstä? Ei ollut kokemusta. Mä tulin tänne viime vuoden loppupuolella lokamarraskuussa ja sitä ennen mä olen, en ole päivääkään kuljetusalan töitä tehnyt. Mä hain alalle, koska kyllästysin vähän edelliseen työhön, halusin vaihtelua ja just tämä tuntui ihan niin mielenkiintoiselta. Parhaimpiin puoliin kuuluu se, että saa olla tuolla noin niin omassa rauhassaan olla, vähän ehkä itse jopa suunnitellakin. Saa niin itsenäisesti tehdä aika pitkällä. Haasteista ehkä isommat on toi talviaika hiukan haastaa tuon liikenteen puolella ja purku lastauspaikoilun välillä teknisiä ongelmia, mutta ei sen isompi. No henkilön tarvitsisi olla asiakaspalvelutaitoinen ainakin, kun ollaan kuitenkin asiakaspalveluammatissa, ollaan ihmisten kanssa tekemisissä, niin täytyy olla vähän semmoinen ihmisten kanssa toimeen tuleva. Mä teen semmosia työvuoroja, että mä olen 2 viikkoa töissä aina. Siinä on 6 päivää töitä, sitten on viikko lepoa ja
taas 6 päivää töitä ja sitten ollaan 1 viikko, vapaa viikko, että saa omia henkilökohtaisia asioita ihan rauhassa hoidella ja pystyy lepäämään ja taas sitten seuraavaa työjaksoa varten. Powder Trans on, se on hyvä paikka olla töissä. Mä olen itse tyytyväinen, täällä on hyvä johtoporras, täällä on hyvät työkaverit, kalusto on hyvässä kunnossa ja tällainen homma toimii. Toivon semmoista työkaveria, ketä ottaa huomioon muut meidän työntekijät, jos esimerkiksi ajetaan samaa autoa, niin ottaa huomioon myös mun niin kuin, ajatukset siitä, missä kunnossa auto pidetään, jotain eri samanlaisia toimintatapoja, kaikki tämmöisiä. Totta niin kuin myös muut huomioon, eikä ajattele vaan itse. Työvuoron aikana, niin tietysti tästä hallit, kun lähdetään, niin auto käydään läpi ennen kuin lähdetään ja sitten ajojärjestelijän kanssa on yleensä viimeistään edellisen iltan niin käyty vähän työvuoro läpi, millaisia keikkoja, mihin päin lähdetään ja lähdetään tästä näin, kun auto on kunnossa, niin lähdetään todennäköisesti ensimmäisen lastaamaan ja haetaan kuorma päälle ja jos päästään jo samaan iltaan purkamaan, niin sitten mennään purkamaan jo saman päivän aikana. Siihen sitten työviikon aikana niin kuuluu tietynlaisia huoltotoimenpiteitä, rasvauksia ja tiivisteiden vaihtoa tai tuommoista, niin pidetään kalusto silmällä koko ajan on kunnossa. Mulla oli semmoinen perehdytys, mä olin yhden toisen kuljettajan mukana viikon verran. Hän niin opetti mua yhden viikon. Kaikki käytiin lastauspaikat ja osa purkupaikoista läpi ja opetti ihan niin periaatteet. Miten toimitaan ja käytännön puolen kanssa, että millaisella rutiinilla on niin kuin hyvä lähteä tekemään. Kaikki tulee varmasti tehtyä. Ihan hyvä kouluttaja oli. Suosittelen totta kai sen takia koulutusta, että kuljetusalalla on aika kovaa työvoimapula. Töitä on tarjolla ja varsinkin tässä yrityksessä, niin kyllä täällä on hyvä olla töissä. Täällä, niin kuin on sanottu, niin johtoporras toimii. No homma yleensäkin tässä firmassa ainakin, se toimii. Työ on mielekästi. Sen verran hei tuohon Matiaksen videoon, että tämä vuodenvaihde vähän sekoittaa, että pidempi kokemus Matiaksella nyt on kuin 2-3 kuukautta, että hän on tullut taloon vuonna 2021 loppuvuodesta. Mut hei, tervetuloa Niklas Alenius. Sä oot siellä kouluttajana tässä koulutuksessa, niin miten tämä koulutus toteutetaan? Eli koulutus toteutetaan lähiopetuksena. Eli koulutuksessa noin 1/3 on ihan teoriaa, suoritetaan perustason ammattipätevyyttä. Ja sit noin 1/3 koulutuksesta niin on sitä, kun suoritetaan näitä ajokortteja, eli ajo-opetusta, ja sitten 1/3 suunnilleen on työharjoittelua. Eli istutaan tuolla powderilla autojen kyydissä ja katsotaan, miten siellä kokenut kuljettaja työtä tekee. Miten sitten, tosiaan siellä ollaan siellä työpaikallakin aika iso osa, niin onko se sitten päiväkoulutusta vai voiko siellä sitten tulla työvuoroja jo niin kuin niitä iltavuoroja? Miten voi tulla. Eli harjoittelussa, niin kuin Juha sanoi, niin siellä autot liikkuu ympäri vuorokauden, niin harjoittelu myös voi olla myös yöaikaa. Tähän koulutukseen nyt voi hakea, vaikka olisi vasta B-kortti. Joo. Ja se koulutuksen aikana suoritat sen C. No sinne voi tulla myös jo C-korttilaisia, niin miten tämä alku sitten järjestetään? Miten se koulutus eroaa C- ja B-korttilaisia? Eli heti koulutuksen alussa niin me tehdään jokaiselle osaamissuunnitelma. Katsotaan vähän, mitä siellä on pohjalla, millaista tietoa ja taitoa. Ja sitten kohdennetaan koulutus aina sen mukaan. Eli jos siellä on kuorma-autokortti valmiiksi, me otetaan selvää, että koska se on ajettu, jos siitä on vaikka 10 vuotta aikaa, niin silloin totta kai harjoitellaan sitä kuorma-autolla ajamista myös, koska kalusto on myös paljon muuttunut 10 vuoden aikana. Miten muuten sanoit, että katsotaan, mitä on plakkarissa ja osaamista, mutta mitä kaikkea sieltä katsotaan hakuvaiheessa? Mitä olisi hyvä olla? Minkälaista osaamista? No periaatteessa siellä ei tarvi mitään alan liittyvää kokemusta olla pohjalla, eli mehän koulutetaan. Mutta siellä lähinnä katsotaan ajokortti, katsotaan mitä luokkia siellä löytyy ja sitten mahdollisesti jos on jotain ensiapukoulutusta tai työturvakoulutusta pohjalla, niin niitä katsotaan vähän ja myös se, että tarviiko niitä sitten mahdollisesti uusia. Mitä sitten siihen hakutilanteeseen, niin onko teillä joku ajokoe? Pitääkö näyttää, miten rattia kääntää? On. Heillä on
tietynlainen ajotesti, eli katsotaan, miten se henkilöautolla ajaminen sujuu, mikä myös vaikuttaa sit siihen päätökseen, että pääseekö koulutukseen vai ei. Varmaan sitten, jos siinä ajamisessa on jotain moitittavaa, niin voi olla, että ei pääse, mutta onko jotain muita syitä, mitkä voi estää koulutukseen pääsy? Joo, eli me katsotaan koulutuksen alussa, katsotaan ajokorttiote, eli jos siellä on jotain vakavia liikennerikkomuksia, mitä on lähiaikoina ollut, niin se voi myös vaikuttaa koulutukseen pääsyyn. No mitä se hakuprosessi sitten etenee, siellä on ajokoetta ja kaikkea muuta, kuka sen päätöksen tekee, kuka tekee valinnan, kuka pääsee koulutukseen? Valinnan tekee kouluttaja, työnantaja, edustaja yhdessä. Mitä sä sanoisit, kenelle tämä sopii? Jos kuljetusala kiinnostaa ja on motivoitunut oppimaan uutta, niin sit kannattaa hakea. Entäs sitten, onko tämä myös naisten ala? On. Naisia ala on liian vähän. Taisi olla enemmän. Et siitä heräsi mun ajatus, että tarvii olla tosi iso, vahva henkilö, jaksaa nostaa tavaraa ja muuta. Mutta kuljetusala ei ole enää tänä päivänä sitä. Et toki powderillakin fyysistä kuntoa vaaditaan, kun siellä on säiliönpesu ja muuta. Mutta se on sellaista, että siitä selviytyy myös nainen. Entäs ikä? Onko jotain alaikäraja tai yläikäraja? Ei ole. Kaikki, joilla kortti on, voi työikäiset, kyllä. Hyvä. Niklasen mukana sitten tuossa chattiosuudessa vielä, mutta kurkataan tähän seuraavaksi, että mitä se rekrykoulutus sitten itse asiassa on. Joskus yrityksen on vaikeaa löytää riittävän osaavaa ja tarpeisiinsa sopivaa työvoimaa. Silloin tarvitaan rekrykoulutusta. Osallistumalla lyhyen rekrykoulutukseen voit kouluttautua uudelle alalle. Rekrykoulutus on yhteishankintakoulutusta, jossa rekrytoiva yritys osallistuu koulutuksen kuluihin. Osallistujalle koulutus on maksutonta. Pääsääntöisesti kaikki koulutuksen hyväksytysti suorittaneet työllistyvät rekrytoivaan yritykseen. Rekrykoulutuksessa keskitytään juuri niihin tietoihin ja taitoihin, joita yritystyöntekijältään tarvitsee. Koulutuksella ei ole tarkoituskaan kehittyä vielä valmiiksi ammattilaiseksi, vaan oppiminen jatkuu koulutuksen jälkeen työpaikalla. Koulutus voi sisältää lähi- ja etäopetusta sekä itsenäistä opiskelua, mutta merkittävä osa oppimisesta tapahtuu työpaikalla. Näin työntekijä oppii juuri kyseisen työpaikan työvälineet ja työskentelytavat. Koulutus on tarkoitettu työttömille ja työttömyysuhan alaisille. Työttömyysuhan alaisia ovat esimerkiksi lomautetut, osa-aikaisessa työsuhteessa olevat, määräaikaisessa työssä olevat, joiden työsuhde on päättymässä, sekä opiskelijat, joiden opinnot ovat päättymässä. Jos et ole varma, täytätkö hakuehdot, ole yhteydessä TE-toimistoon. Koulutuksen ajalta voidaan maksaa työttömyysetuutta korotettuna. Tämän lisäksi maksetaan verotonta kulukorvausta. Työttömyysetuuden maksaja tekee päätöksen korvauksen määrästä. Seuraavaksi napataan teidät sit mukaan lähetykseen ja katsotaan, mitä te olette halunnut kysyä tästä koulutuksesta ja työstä, eli chatteja. Katsotaan, tuolla on vastauksiakin hyvin tuolla chatissa kyllä tulee. Haluaisitko sä, Niklas, sanoa siitä iästä? Tuossa puhuin, että alaikärajaa ei ole, mutta sillä on alaikäraja. Joo. Että töitä voi tehdä. Kyllä, eli raskasta kalustoa varten, C-kortteja ja CE-korttia varten, niin vaaditaan 21 vuoden ikä. Joo, hyvä. Täällä on tämmöinen kysymys tullut, siihen on kyllä vastattukin, mutta otetaan sitten vielä, kysytään, että jos on koira ja tekee pitkää matkaa, niin voiko ottaa mukaan? Täällä on vähän, että jos on allergioita, niin täytyy tarkistaa. Onko teillä ollut joku kuski, joka kuljettaisi kissaa tai koiraa tai hamsteria mukana? Joku poikkeustilanne joskus on, mutta tietenkin se voi tuottaa hankaluuksia, jos on joku auto, minkä joutuu jakamaan jonkun toisen työkaverin kanssa ja on mahdollisia allergioita, niin siinä kohtaa siinä voi muodostua kyllä jonkinnäköinen ongelma. Tuossa oli se, että
alan kokemusta tai ei-kokemusta, ja sä sanoitkin jo vähän siitä, että jos on pitkä esimerkiksi C-kortista, niin täällä, että kokemus täyspitkästä on, mutta siitä on jo aikaa, niin onko tämä koulutus nimenomaan järkevä tapa sitten hakea tälle alalle? Voisi ottaa vaikka molempien mielipiteet, jos nyt työnantajana ensin. Jos sulla on semmoinen, jolla vaikka 15 vuotta siitä viimeksi, kun on ollut pitkään auton ratissa, niin... Joo, jos ei ammattipätevyydet ole kunnossa, niin kyllä siinä tapauksessa niin kyllä tämä voisi olla yksi kanava, mitä kautta alalle voisi tulla. Samaa mieltä. Ja niin kuin sanoit, niin kalusto vähän myöskin. Joo, kalusto on muuttunut paljon Joo. viime vuosina. Joo. Tuolla aika hyvin vastauksia nyt tuolla chatissa tulee, eli kiitos näistä kysymyksistä, kun olette laittanut. Mutta voitte laittaa edelleen. Chat on auki tuossa vielä 10 minuuttia ja siellä ollaan teille vastaamassa, että jokaisen kysymykseen ihan varmasti vastauksen saatte. Tämä koulutus alkaa 6. helmikuuta ja se kestää noin 8,5 kuukautta, eli tuonne 1.9. saakka. Paikkoja on 8 ja helpoin tapa se hakemusta lähtee täyttämään on tuolta T-Liven sivuilta. Tämän lähetyksen tiedoissa on ihan tämmöinen hae tästä painike, niin siitä pääsee suoraan siihen koulutushakemukseen. Sä voit myös kirjautua koulutukset.tpalvelut.fi ja sitten laittaa siihen sanahakuun vaan tämän koulutuksen numeron 711020, niin pääset tekemään sen hakemuksen. Mutta muistathan, että hakuaikaa on vain 20. tammikuuta saakka. Jos sun mieli on nyt kuljetusalalle, niin ei mitään muuta kuin kipi hakemusta laittamaan. Kiitos. Hei hei.